vaikka sillä nyt ei merkitystä ole, kuka tämä voittaa, mutta kuka siellä on suosikki? Kyllä kiinalaiset ovat ehdottomasti siellä kärjessä edelleen. Sehän ei ole mikään poikkeus. Ei. Eikö sitä niin sanota, että tuo metrin ponnahduslauta on se epäkiinalaisin laji, että siellä on niitä voittajia tullut muualtakin? Kyllä sen lajin ominaisuudet, piirteet ovat erilaiset. Enemmän voimaa, enemmän räjähtävyyttä ja kiinalaisilla tekniikka pelaa. Mutta ei tämmöistä kokoon liittyvää räjähtä tai voimaa ei tule sitten tietenkään. He ovat pienikokoisia. Eilenhän Julia Pakalina voitti metrin ponnahduslaudan maailmanmestaruuden ja niin kokenut 32-vuotias Pakalina kuin onkin, niin se oli hänen ensimmäinen metrin ponnahduslaudan mitali arvokisoissa. Kyllä. Ja tässä on siis ensimmäinen suorittaja Piros Kakondos Unkarista ja voidaan sanoa, että eteenpäin 2,5 volttia taittaa ja voidaan sanoa, että hän on varmaan niitä, jotka ovat hyvin tyytyväisiä, jos selviytyvät 18 joukkoon tässä. Kyllä varmasti. Suoraan sanoen en oikein jaksa luottaa siihen. No joo, näin ennakkoon ajatellen varmaan onkin, mutta ihan hyvin hän Kondoskin aloittaa. Kyllä, mutta toisaalta hypyn vaikeusaste on ainoastaan 2,4. Totta. Yleensä naisetkin hyppäävät jo tänä päivänä eteenpäin 3,5 volttia taittaen, vaikeusaste 3,1. Kyllä, se on ihan juuri näin. Mutta viitosella alkava, eli 50-40 ja seiskaa. Olympiakisoista 5 mitalia, 1 kulta. Maailmanmestaruuskisoista 7 mitalia ja 3 kultaa niistä. Ja tosiaan ensimmäinen mitali vasta metrin ponnahduslaudalta. Se oli se pieni jännä juttu. Ja nyt kiinalaista taituruutta Chi He. Etunimi, sukunimi yhteensä 4 kirjainta. Se ei ole meillekään liian vaikea nimi. Tämä hyppy pääsee aavistuksen yli. Kun arvioimme tätä kansainvälisen asteikon mukaan, niin tuollainen tyydyttävä hyppy 5-6. Siinä ei oikeastaan saa olla enää mitään vääriä liikkeitä, mutta sallitaan veteen menossa vähän roiskeita. Tässä niitä roiskeita on mun mielestä jo aika paljon. Tämä mielestäni kuuluu tuohon 6,5 tienoille. Oikea tekninen suoritus, suorituspuhtaudessa toivomisen varaa. 6,5 kanttiin mielestäni. Saapa nähdä, saako kiinalainen niin alakanttiin pisteitä. Veikkaisin, että tulee enemmän, mutta se on vain minun veikkaukseni. No 7,5 sieltä tuli kiinalaiselle, eli kyllä he saa 64,50 tuosta. Pismenska ja... Niin, Anna Pismenska ehti jo hypätä. Kyllä. Ja hänellä taaksepäin 2,5 volttia jää pahasti ali. Seuraus on se, että se putoaa tuohon tyydyttävään luokkaan. Hädin tuskin siihenkään, eli 5-6 pisteen luokkaan. Ja kyllä se viitosta on kaikissa 1,6, mutta 46,50 ja se oli Pismenskalle kyllä paha pettymys, se on ihan selvä. Tässä ensimmäisellä kierroksella, koska kyllähän se inhimillistä toimintaa tuo tuomarointi on, että jos siellä niminainen hyppää tietynlaisen hypyn ja sitten joku yllättää ja ei niin kovien merittien nainen, niin siinä äkkiä tulee mieleen, että olikohan se sittenkään niin hyvä. Charlene Stratton. Hän on menestynyt erittäin hyvin Kyllä. viime noissa GP-kilpailuissa ja samoin Pekingin olympiakisoissa. Nousee aika mukavasti ja veteen menossa oli hieman sählinkiä. Katsotaan, taitto ei ollut aluksi kovin tiivis. Ja päästään aavistuksen verran yli. Kyllä siinä oli aina 58,50. Charlene Stratton ei näytä ainakaan mitenkään